Se olisi taas nokka kohti grilliruokailun mekkaa eli Espoota. Jälleen kerran nokka on kohdistettu kohti Pohjanmaan grilliä ja heillä olevaa tällaista alunperin perhehampurilaisena ollutta Pohjanmaan mahtia. Paino on suunnilleen 2-2,5 kiloa. Toki siitä saa sitten megaversioita aina 10 kiloon asti, mutta ehkä me käydään vetämässä se tai kokeilemassa ainakin sitä ensimmäistä vaihetta. Eli Pohjanmaan mahti noin 2-2,5 kiloa. Katsotaan, se punnitaan sitten vielä siinä. Ja mä sanon tarkemmat pörskeet sitten, että mitä tulee väliin, niin sanon siinä sitten kun kuvailen. Tosiaan noin 30 senttiä halkasia tällä hampurilaisella. Ei käsittääkseni sisällä ranskalaisia tämä haaste. Kiitos siitä, koska ne, jotka on ikinä kokeillut ruokahaasteita, tietävät kuinka puuduttavia ne ranskalaiset on. Saatiin kuinka omalla tavalla ärsyttävää jopa se on, kun nykyään haasteista tehdään isoja pelkästään ranskalaisilla. Todella siisti juttu, että saadaan pelkkä niin kuin hampurilaishaaste. Toivottavasti tää jää heille pysyväksi haasteeksi. Tää haaste on ennakkoon tilattava. En tiedä vielä, että kuinka pitkällä ennakolla pitää olla liikenteessä, mutta selvinnee varmasti kun kyselee heiltä vaikka Instagramin kautta. Toki mä voin sen kohta kertoa tossa ihan videollakin, mutta nyt vois keskittyä taas vähän ajamiseen ja cruisitaan kohti Pohjanmaan grilliä. Let's fucking go! Nyt on tullut tosissaan Pohjanmaan mahti pöytään ja painoa oli noin, oliko 2,7-2,6 kiloa, se näkyy tuossa videolla. Todella tyylikäs setti, eli tää sämpylä on noin 30 senttiä halkasijaltaan, se on vähän reilu. Mä en nyt muista, oliko toi 32 senttiä toi lautanen tossa alla. 8 kappaletta 75 gramman täyslihapihvejä, 750 grammaa jahtimakkaraa, 6 kappaletta pekonisiivua, 400 grammaa olympiajuustoa, 200 grammaa nyhtöpossua ja karrimajoa ja heidän oma tekemää punasipulimajoa. Maistoin tossa noin ennen kuin aloin kuvaamaan. Aivan törkeä hyvä tuote. Sitten peruspörskeet. Kananmunia oli 4 kappaletta. Olikohan jotain vielä, mitä mä unohdin? Mä en muista. Mun on alettava nyt syömään. Mä voisin laittaa itse asiassa tästä vähän niinku timerin päälle, niin nähdään alustavasti vähän, että kuinka kauan menee syödä. Boom! Ei muuta kuin lähdetään syömään. Ja tää on tosissaan tarkoitettu vähän niinku perheelle, että tässä on 4 osaa jakaa. Katsotaanhan miten onnistuu. Tähän pitää syödä vähän sellaisella niinku pizzatyylillä, eli slice kerrallaan. Katsotaan saisinko mä tuolta otettua jo, että mä niinkään sottaisi ihan hirveesti. Lähtisikö tosta? Ja sieltähän se tulee jotenkin. Ai että, let's go. Minuutti mennyt jo. Jos et ole ikinä kokeillut olympiajuustoa hampurilaisesta, tuu kokeilemaan. Toi on ihan törkeen hyvä lisä. Se oli mulle ihan uusi juttu. Ja tosiaan tuossa kokin kanssa juttelin, että hänkin oli ollut aluksi ihan hämillään, että missä on cheddari. Niin tää on siis pohjanmaalainen juttu, että tää olympia laitetaan tänne ja tää on ihan helvetin kova juttu.
Vaikka tää on niinku toki halkasijaltaan tosi iso, se ei ehkä näytä tossa niin tuhdilta, mitä se oikeasti on. Mä näytän kohta. Se on oikeasti aika paksukin. Se ei näytä siltä, koska se on niin jäätävän kokoinen sivuille, mutta se on oikeasti, siinä on todella hyvin täytettä ja pörskettä sisällä. Mä en tiedä, onko tuo pörske muuten joku oululainen sanonta. Hyvä ystäväni Jari and Friends sitä sanaa tuntuu käyttävän. Mä en ole itse sitä aikaisemmin kuullut keltään muuta kuin Jarilta. Ai että. Sitten kun toi oikein niinku valuu tuolta toi olympiajuusto, aivan siis unbelievable sanoisin, että käyttäisin muuten bulin laittoman kova sanaa, tai en käytä, koska se on patentoitu. Ja tosiaan haasteen nimi on Pohjanmaan mahti, ja tätä on siis saatavilla megamahtina, ja mitä niitä oli, mutta 10 kiloon asti. Siihen pitäisi ottaa melkein sitten niinku Janne vs Food, Gunu, Pynnösen Jesse, minä. Me asutaan kaikki tässä suht lähellä. Jos he pääsis messiin, me voitais kokeilla tuhoa se 10 kilo hampari. Se olisi tyylikästä, se olisi todella tyylikästä. Ja tosiaan tossa kun bossin kanssa aikaisemmin juttelin puhelimessa, männä viikolla, kun tuli puheeksi tää 30-senttinen toi sämpylä, niin mä vähän pelästyin, että se tulee olemaan varmaan tosi korkea, mutta tää on tosi jees. Nää ei oo niinku mitenkään, mä ajattelin, että siinä tulee olemaan varmaan niinku reilusti yli kilo pelkästään sämpylää, mutta mä en tiedä paljon toi sämpylä pelkästään painaa, mutta toi on just täydellinen näinkin leveäseen ja isoon hampurilaishaasteeseen. Tässä on ollut todella kova, kuten en olisi tajunnut vähän aikaisemmin itsekin ottaa puheeksi. Mä oon tosissaan ensimmäinen, joka tätä kokeilee tätä haastetta. Randy Santelhan oli tossa kuukausi pari takaperin vaimokkeensa tai tyttöystävänsä Katinan kanssa Suomessa. Tää olisi ollut ehdottomasti todella suomalainen haaste. Tää olisi pitänyt Randyn ja Katinan kytyypätä. Tässä ihan hauska, joku tietää voisi laskea paljon tässä suunnillaan on kaloreita. Toki tässä on ketsupit, kurkkusalaatit plus muut pörskeet. Normisinappi ei oo, kun tossa oli toi sinappinen kurkkusalaatti. Mulla ei oo mennä mitään hajua paljon tässä on kaloreita, mutta sen mä tiedän, että tässä aika roimasti on. Ei ihan ole vielä puolet mennyt. Sanotaanko, että varmaan tämän biitin jälkeen on noin puolet mennyt. Edelleen ihan törkeän hyvää, mutta kyllä niinku huomaa, että tää on suht raskas sisusta tässä hampurilaisessa. Et niinku kyllä tuntuu, että on niinku safkattu jo, mutta kyllä mun aika luottavainen mieli on, että mä saan tän vedettyä. Pitäisiköhän mun syödä olisiko tää helpompi sittenkin kuitenkin syödä haarukalla ja veitsellä? Ja siis ajalla en tosissaan en laita mitään tavoitetta itselleni, vähän sillain suuntaan antavaa aikaa vaan tässä katon, että mikä tää on miehiä. Jos tän oikeesti koittaisi syödä tosi nopeasti kisatahdilla, niin taisi ihan suhteellisen sottasta. Nyt on kuitenkin todella tyylikäs grilli kyseessä. Ja sitten vielä kun edelliselläkin videolla, Pohjanmaan grillin videolla sanoin, että tää on ravintola, mutta tää on kuitenkin grilli. Tää on tosi siisti tää sisusta. Ja en muista sanoinko äsken, että noin vuorokautta ennen pitää tilata tää, että he ehtivät sitten tilaamaan tän leveän leivän tähän. Eli tänne ei vaan voi tulla ja sanoa, että minä haluan pitää Pohjanmaan mahdin. Että sen pitää yksinkertaisesti tilata, soittaa, laittaa IG:ssä viestiä. Kuuma tulee ainakin. Otetaan vähän hupparia veke. 20 minuuttia about syöty. Ei vielä sillä mitään ongelmaa. Ainut mikä mulla nyt taas on tullut tässä, niin toi nenän vuotaminen, se on alkanut ja tietäjät tietää, että se mulla kertoo sitä vähän, että kapasiteetti alkaa olla aika ei nyt lähellä täyttä, mutta alkaa tekee tiukkaa niin sanotusti. No ei missään nimessä tiukkaa tee, vaan miten mä sen nyt sanois, ukko huomaa tai keho huomaa, että on syöty ja ehkä keho alkaa olla vähän sillä että top, vaan ei, minä en usko noita varoituksia. Mä väitän, että kovin moni kyllä ei tähän edes pysty, mutta mä voin lyödä vetoa,
että Jesse ja Janne tän pystyy vetämään. Gunu kun vähän treenaa kapasiteettia, niin Gunu saa vedettyä tän. Tai no, totta kai kuka tahansa, joka treenaa kapasiteetin tarpeeksi iso, pystyy tän syömään. Mutta sitten taas Gunulla on mun mielestä hyvä se, miten se käsittelee makuväsyä. Pystyy syödä isoja määriä ja ei niinkään, musta tuntuu, että se ei hirveästi kärsi makuväsystä ikinä. Kun sitten taas monella kilpasyöjällä on se, että se makuväsy on se isoin kynnys. Myös allekirjoittaneella. Vaikka saattaisi olla kuinka paljon tilaa vielä. Niin kuin itse asiassa tossa mun ja Gunun Donitsi-videolla. Kapasiteetti ei ollut missään nimessä niin kuin lähellekään täyttä. Eihän me syöty kuin yli jotain kilo, mutta se makeus. Mä en oo ikinä ihan hirveästi tykännyt makeista haasteita. Tai tykkään totta kai, mutta niin kuin, mä en oo ikinä ollut niissä hyvä. On se täyttävä. Kyllä siis nyt varmaan vähän reilu puolet on syöty. Tuossa bossilla huikkasin, että on se ainakin täyttävä. Sen lisäksi toki, että on myös helvetin hyvä. Nestettä en ole juonut kuitenkaan, onko nää puolen litran? Joo, ehkä 3 desiä. Mutta toi on myös todella haastava, niin kuin muutkin juustot. Toi sulatejuusto on suhteellisen haastava. Pitäisköhän mun nyt alkaa vähän taktikoimaan? Jos mä vedän tän kannen tästä, piilotan tän pienen palan kannesta tonne vielä, näin. Koska nyt sitten kun mä näen tavallaan mitä tuolla on sisällä, niin se ei välttämättä tunnu niin pahalta. Mind over matter, niin kuin joku vanha kunnon LA Beast joskus sanoi. Tää on ihan pelkkää mind gamea tää kilpasyöminen. Varsinkin haasteet. Kisoissa sillä nyt ei paljon kauhean pitkälle kyllä ajattelemalla pärjää. Toki kisoissakin on se, että 5 minuuttia sä pystyt syödä, no et ehkä ihan 5 minuuttia, 4 minuuttia ehkä pystyy syödä niin kuin täysillä. Varmaan 80% koko kisan suorituksesta tehdään 4 minuutin kohdalla, jollei 90%. Se olisi hieno saada kyllä vaikka Lärvisen lertsikilpailuihin, samanlainen kuin ESPN:llä on se. Siinä on koko ajan näkyy se statistiikka, kuinka monta hodaria menee, onko se minuutissa. Se elää koko ajan se lukema. Se on kyllä kova. Se olisi kyllä kova. Ja totta kai myös pätee ruokahaasteissa sama. Mä oon varmaan niinku veikkaan, että mulla menee vielä toi puoli tuntia syödä tää ainakin. Mä en tiedä, olisiko tää nyt sit helpompi alkaa syömään tavallaan komponentti kerrallaan mind over matter. Täällä myös ajan vietettä. Itse kokeilin silloin viime video, kun käytiin kuvaani kerran. En edes muista paljon, sai 30 jotain. Mä muistan, että mä olisin joskus vetänyt lähemmäs 100. Voiko pitää paikkansa? Vai yli 100? En tiedä, mutta alkaa olla vanhan miehen refleksit tässä näin. Eihän tossa pitkälle pötki. Vanha kunnon Spedes-pelien nappipeli. En hirveästi valehtele, jos nyt sanon, että alkaa pikkuhiljaa vähän tökkimään. Mut nyt tässä alkaa olla kyllä niin vähän enää jäljellä, että en mä voi tätä kesken jättää. Toki tämä tulee ottamaan aikaa, mutta on mulla onneksi mulla on vara-akkujakin nykyään kameraan. Sekään ei haittaa. Mä kuitenkin sillä orkkisakulla kuvasin niinku, no mä varmaan kuukausi sitten kävin homman nää, niin siihen asti aina stressasin sitä, kun kuvasin sillä orkkisakulla, se alkoi olla niin huono, että eiköhän mä syödä tämän safkan ennen kuin mulla loppuu akku. Mutta nyt ei ole sitä ongelmaa. Toki se on suhteellisen työläs vaihtaa tuon, kun mä joudun irrottaa ton kameran tosta jalustalta, truuvaamaan ton kengän tuolta alta pois. Sitten mä pääsen vaihtaa akun ja sitten takas kenkä kiinni ja rock and roll. Ja sitten myös ressaan valoa. Mulla on toi Kodaksin tommonen about tän kokoinen LED-paneeli tossa kameran yläpuolella. Ehkä maailman huonoin akku, mitä on ikinä akullisiin juttuihin keksitty, niin se mua vähän ressaa. Eiköhän me selvitä. Itse asiassa siinä Gunun ja mun Donitsi-videollahan toi loppu toi akku tosta. On ollut paljon teknisiä ongelmia parilla muutamalla viimeisellä videolla. Itsan videossa mun oli laittaa videon päälle tai nauhoituksen päälle ja Gunun kanssa kuvatussa videossa loppui akku valosta. Täällä laittaa Lady Manhattanille viesti. Noniin, ja aika jatkuu. Tai homma jatkuu, ja aika jatkuu, ja kaikki jatkuu. Olisi kyllä kova saada joku Otrivinin sponsori tai joku. Luokitellaanko se dopingiksi? Tuskin, koska muilla ei tunnu olevan sitä ongelmia. Mulla on aina toi sama ongelma, oli kisat tai haaste, niin on klyyvari ihan tukas. Mä itse asiassa Itsassa silloin tajusin, että se on oikeastaan
parempikin vetää limun kanssa kuin veden kanssa niin kuin isoja haasteita. Jengit sanoo, että limu turvottaa. Okei, se turvottaa joo kyllä hetkellisesti. Mutta mä en tiedä, Kunu sitä tuossa puhui just, kun oli meillä vetämässä donitseja, että se oli jutellut jonkun lääkärin kanssa, että niinku kapasiteettireenaamisesta niinku hiilihappojen kanssa, että just se vaikka vissyä tekee. Sitä ei tarvi juoda niin paljon ja sulla tulee maha tosi helposti täyteen. Niin mä luotan siihen, että limu tavallaan niin hetkellisesti laajentaa sun vatsalaukkua ja sit kun se ilma tulee sieltä pois, se on suurentanut sun kapasiteettia. Mä vähän sillä lailla laskeskelin tuolla itsassa, että siitä oli ehkä hyötyäkin itselleni, koska musta tuntuu sitten heti kun mä aloin juomaan vettä, niin mulla tuli se seinä vastaan. Ei siinä paljon kyllä enää ole. Ja yksi mikä tässä on, syödään suolasta ja rasvasta, maha menee sekaisin. Mua pelottaa sekin, että jos mä joudun sen takia lähteä vessaan, ei ole minä 1 eikä 2 haastetta, kotihaastetta, missä on joutunut lähteä vessaan. En, vaan... Jos ehkä 1,5 pihviä jäljellä, 1 kananmuna, nyhtistä, vähän pohjaa, vähän pekonia, suht paljon vielä olympiajuustoa. Jos ehkä semmonen noin 4 palaa, sanotaanko näin, valttia rauhaa. Helpottaisikohan se, jos mä leikkaan ton 4 osaa? Mind over matter. En tiedä, helpottiko. Ehkä se vähän niinku visuaalisesti näyttää, mistä mä sanon visuaalisesti? Tai siis ylipäätään se näyttää ehkä nyt vähän helpommalta. Mutta tällä hetkellä on aika tukala olo. Eihän. Vaan semmoista ei ehitä tuntia. Ja ei sekään kyllä ihan poissuljettu, että ei siihen ehitä. Pakko ottaa limu tähän väliin. Nyt aletaan olla niin loppusuoralla, että mä en voi jättää tätä tähän. Tässä on ollut eri asia, jos mulla olisi vaikka 1/4 jäljellä. 50 minsaa täynnä. Kiitoksia. Ei, miksi sä tipuit pois kyydistä? Niin, siellä nyt varmasti 70% katsojista tietää, että eihän se ole kuin syö vaan, mutta suosittelen kokeilemaan oikeasti jotain ruokahaastetta. Ja siinä vaiheessa, kun sä alat ole sen verran täynnä, safka jäähtynyt, sä oot syönyt sitä ruokaa jo 2 kiloa, niin se ei oo ihan vaan enää sillain, että sen kun syö vaan. Toki se on eeppinen mindgame, mutta mulle ei riitä pääsiä. Mä pelottaa, että nyt kun mä laitan tän suuhun, että mulla tulee semmonen niinku pikku yökkäys. Mä oon tosi huono pääsemään niiden yökkäyksien yli. Mä oon tosi huono pääsemään makuväsyn yli. En mä loppupeleissä tiedä, miksi mä teen tätä. Toikin helpotti, kun tuo räyhtäs tuli. Last bite. Se oli siinä. Olihan taistelu. En tiedä mikä siitä teki sitten loppupeleissä. Okei, olihan se iso setti. Nyt juontaja taitaa lähteä käymään vessassa. Jatketaan tuossa autossa kohta. No niin, semmonen Pohjanmaan mahti. Jumalation, että veti ukon tiukille. Sanotaanko näin, että ilman sitä limua olisi varmaan jäänyt syömättä, vaikka siinä nyt oli tyyliin 4 suupalaa. Se on todella rankkaa, kun se makuväsy tulee. Tosiaan, siellä on nyt saatavilla noin vuorokauden varoajalla. Pitää ilmoittaa, että he ehtivät sitten tilaamaan tuon bunin siihen. Heillä ei siis hyllyssä sitä ole, mutta sitä tilataan kyllä tuolta leipomosta, jos sitä haluaa tulla suorittamaan. Oli todella hyvä haaste, tosi hyvä makunen. Loppuun asti vaikkakin, mikä olympiajuusto ja jahtimakkara
Ja sitten tää karrimajo, mikä siinä oli, sopi helvetin hyvin. Tosi hyvä karrimajo, tosi makee. Sopi todella hyvin hampparin, mutta se tossa lopussa meinasi alkaa vähän ehkä tökkimään jahtimakkaran ja mikä toi on, olympiajuuston kanssa. Mutta helvetin hyvä. Ja tunti aikaa, palkinnot haasteesta selvinnee vähän myöhemmällä. Todennäköisesti saa jotain ihan materiaa, mitä mä sanoin hänellekin bossille tossa noin, että kyllä niinku tosi moni kilpasyöjä mieluummin sen lätsän ottaa kuin lahjakortin. Tai varsinkin meitä, ketä on jututtanut, jotka tekee niin kuin tai noita ylipäätänsä ravintolahaasteita, niin paljon mieluummin ottaa firman lippiksen kuin vaikka 50 lahjakortin. Myös allekirjoittanut kuuluu tähän porukkaan. Mutta nyt ajan tunneliin, ei muuta kuin tykätkää, tilatkaa, jakakaa ja kommentoikaa. Ja no niin, semmonen asia tuli vielä mieleen. Pistäkää kaikki meikäläisen muutkin somet seurantaan, eli Instagrammi, TikTok ja myös pyrin vähän aktivoitumaan Snapchatin puolella, eli joka paikasta löytyy nimellä Nikidi Eats. Ottakaa nekin seurantaa ja menkää käymään Pohjanmaan grillillä. Palaamisiin!